Heippa! Nyt me ollaan tultu jo kotiin reissusta, josta tää video kertoo. Eli mennään Puolaan tuonne Gymkhana Grillin finaaleihin Varsovaan. Ja nyt on takana tollanen melkein 3000 kilsaa tuolla bussilla. Ja sit käytiin vähän siellä kattoon nähtävyyksiä. Tosiaan ajettiin siellä Gymkhanan maailmanmestaruuskisassa Soarerilla. Ja tällä videolla yhteistyössä on Sparal, joka purkaa taloja. Jos te haluatte purkaa teidän talon, niin ottakaa yhteyttä Sparaliin. Ja tällä videolla yhteistyössä myös CF Moto eli ATV Finland, ja niillä on 30 vuoden kokemus moottoriajoneuvoista, ja sieltä löytyy erilaista mönkkäriä sun muuta, joten jääkää katsoa, jos on semmoiselle tarvetta. Mut nyt tää video on siis Puolassa. Se on tuolla takana. Se on tuolla. Tää on valtava. Se rata on vaikee. Mua vähän jännittää. Täällä on aika kovia nimiä, mutta onhan mäkin. Äsken oli ohjaajakokousta. Mikäs fiilis? No tuntuu aika jännältä, kun siellä sanotaan, että tää on niinku maailmanmestaruuskisa. Mut joo, ihan hyvä fiilis, mutta niin vähän tuota treeniä. Että pitää kyllä, ei oo varaa nyt niinku unohtaa tätä rataa. Mutta enhän mä unohda. Mä oon harjoitellut. Ajoitko sä simulaattoria eilen? Ajoin. Mä olin todella huono. Todella. Mut sit mä niinku lohduttauduin sillä, että oikealla autolla mä osaan vähän paremmin. Miten päissä niin olit huono, että unohtuiko rataa tai... Ei, mä vaan yritin ajaa sitä rataa hiljaa läpi, mutta kun eihän siitä tule hevon vittua, kun sä et yhtään tunne, mitä se auto tekee, ja sä et voi kääntää sun päätä. Okay. Niin meni niinku heti hermot. Ja sitten mä en tiennyt, missä siinä on käsijarru, niin eihän se käänny niihin pieniin juttuihin ilman käsijarrua, sitten mä peruutan ja eteen.
mä en oikeasti savunnuus päästä sitten näitä kaikkia nörttejä siinä isolla oma ympärillä kattomassa. Teillä oli varmaan hauskaa. No, mutta sä, tällä mä osaan vähän paremmin. Sä räpyttelit silmiä ja jatkoit vaan rauhoittua. Eka reeni ajettu ja nyt tultiin vähän katselemaan mitä muut vetää. Mikä fiilis? Siis tosi kiva rata. Oli tosi liukasta vaan. Pitäis päästä kovempaa ja sutiin vähemmän. Ja sit mulla tulee semmonen, kun on joku pidempi suora, mikä pitäis kiihdyttää, niin mä painan sen kaasun pohjaa sit meidän sutin paikalle. Ja mä en niinku... Pitäis nostaa. Mutta ihan siis menin oikein radan. Ei tässä näköjään jotkut menee väärinkin. Että... Vielä kaksi reeniä ja sit laitse. On kiva. Lajitteluveto takana. Miten meni? Mä oon tyytyväinen. Mä olin tossa aiemmin vähän masentunut, kun mä halusin olla nopeampi, niin mä yritin ratkaista asian painamalla enemmän kaasua, niin mä olin vaan hitaampi. Sitten tässä pojat neuvomaan, että painan vähän vähemmän sitä kaasua, niin se pysyy pidolla ja menee kovempaa. Niin mä koitin nyt lajitteluun sitä ja se toimi. Sitten mä myös ekas treenissä mä menin kaikki oikein. Tokas treenissä mä ajoin kerran väärin. Kolmannes treenissä mä otin varas lähdön, mut nyt mä en mokannu mitään. Meni hyvin. Nyt toivotaan, että... No, nyt vaan uudestaan seuraava lajitteluveto vielä siististi ja vähemmän sutimista ja kokeillaan ehkä vielä tiputtaa painetta renkaasta. Mä etsin äsken 08 vai? 08 oli Westlakeissa paine, että nyt ehkä vielä vähän koitetaan. Kai se pysyy vanteella. On se ollut kiva? On tosi kiva. Kohtuu suppea vastausta. Jännittää vähän, mutta on kiva. Kuuma. Mulla on hyvä tiimi. Riku Tahko kans tullut tähän auttaa ja Osku ja Petteri sen lisäksi, että ne spottaa ja hoitaa ton mediahomman, ne hoitaa myös auton. Että kaikki hyvin. Ja Ahdin. Virolainen Ahdin. Missähän se muuten on? Ahdin tekee ruokaa ja se tankkaa, se hoitaa rengaspaineita ja kaikkea. Se on kova sälli suoraan Virosta.
puhdas suoritus, että ei mitään osumia mihinkään ja niinku siististi ja nätisti ja näin ja vähän yrittää sutia vähemmän, niin olisin voinut tehdä silleen fiksusti, että en olisi kattonut niitä tuloksia ennen kuin menin ajaan, mutta en tehnyt, vaan katoin niitä ja olin 17, eli niinku yksi sija, niin mä olisin ollut niinku lauantai-finaalis. Joten mä menin tonne ja ajoin näin, tuolla pitkin seiniä, täysiä, törmäilin asioihin, suditin koko ajan, 12 penaltia tuli. Eli en pysynyt siinä suunnitelmassa, en tehnyt niin kuin käskettiin tehdä, vaan tein ihan mitä huvitti. Ja näin kävi. Eli ei päästy top 16. Mutta oli tosi kivaa, toi rata oli tosi kiva. Kun mä oon aiemmin ajanut ne kaksi kertaa kyrkkana, ne radat on ollut tosi paljon pienempiä kuin tää, niin nyt oli niinku tosi paljon erilaisia esteitä ja enemmän vauhtia ja kaikkea. Oli hauskaa. Opittiinko näistä jotain? Joo. Mä oon oppinut sen, että se, että haluaa mennä kovempaa, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että pidetään sitä kaasua pohjassa. Ja jos sulla on niinku hyvä suunnitelma, niin pysy siinä. No mut polle on hyvä, se toimi. Kotiin päin ja me ollaan jossain Liettuan maaseudulla, eli Puolan läpi ollaan tultu ja mennään vielä Latvia ja Viron läpi ennen kuin päästään Suomeen. Huomisen puolella ollaan sitten kotona. Sen laihtelupäivän jälkeen, seuraava päivä kun meillä oli vapaata, niin me lähdettiin käymään tuolla Auschwitzissa ja sitten käytiin Krakovassa semmosella junien hautausmaalla, ja varsinkin se Auschwitz, se oli aika karmea paikka ja vähän tunnelman laskija tietysti, niin kuin pitääkin, mutta pisti kyllä asioita tavallaan perspektiiviin, ettei enää niin kuin harmita oikeastaan juuri mikään. Kaikki on aika hyvin. Ja sit me mietittiin, että vois tässä kotimatkalla vähän niin kuin tätä tunnelmaa jotenkin nostattaa, niin me päätettiin, että me mennään käymään yhdessä huvipuistossa. Käytiin siellä huvipuistossa, mutta sehän oli kiinni. Ei me sitten päästy huvittelemaan, mutta kyllähän tää matka on muuten kaikin puoli ollut aika huvittava. Tosi pitkä. Nyt ollaan takas Suomessa. Mä oon istunut tässä bussiratissa niin kuin muutaman vuorokauden ja nyt tekis mieli vähän tehdä jotain muuta välillä. Mutta joo, tää oli tän kauden toiseksi viimeinen reissu, yksi jäljellä ja sit alkaa talvitauko, että tää oli kyllä niin kuin huikea reissu, oli tosi kiva, että ihmisiä tuli matkalta ja eri puolilta sinne ja kaikki tuli jeesaan, ketkä pystyi, niin
se on aina tosi kiva ja vielä kiitos Leepulle tästä bussilainasta. Tänä kesänä tää on ollut kyllä ihan luksusta, kun on saanut tällä mennä ja kaikki tavarat mahtuu kyytiin ja ihmiset pystyy täällä majoittumaan, niin on ollut tosi hyvä.